Morjens rakkaat kuulijat ja tervetuloa Nadi Hammooda podcastin pariin. Tänään mulla on vieraana valokuvaaja Julius Konttinen. Tervetuloa ohjelmaan. Kiitos paljon. Suuri kunnia. Miten Julius Konttisesta tuli huumetukka ja huumetukasta Julius Konttinen? No, sehän lähti, kun mä kiersin Petri Nygårdin kanssa sen 5-6 vuotta tuossa 2010 taitteesta. Se alkoi se kaikki ja sitten jossain vaiheessa oltiin siellä keikkareissulla ja siellä vaihdettiin siis tietysti joka viikonloppu useamman kaupungin välillä aina ja sitten oli aika tiukat aikataulut välillä ja sitten kun aamulla piti hotellilta lähteä, niin silloin piti lähteä ja eräänä kertana kävi näin, että kaikki muut olivat jo bussissa odottamassa ja eräskin Julius Konttinen vielä nukkui hotellissa ja siellä sitten meni jollain hermot siellä bussissa ja päästi ilmoille kajahduksen, että missä vitussa se vitun huumetukka nyt kuppaa. Silloin oli vielä aika pitkä tukka, niin se oli ihan osuva kuvaus. Ja siitä se jäi sitten elämään niin kuin pienenä sisäpiirivitsinä ja sitten siitä muodostui semmoinen hauska taiteilijanimi ja tommonen niin kuin salanimi sekoilulle ja kaikille tämmöiselle niin kuin ei-ammattimaiselle toiminnalle, mitä siihen ympärille kuului, oli kaikki bailaus ja tämmöset. Ja sit siitä tulikin vähän isomman kaveriporukan vitsi ja sit se jäi silleen elämään. Mut sit jossain vaiheessa kyllä huomasi sen, että ei koe enää mitään tarvetta piiloutua minkään niin kuin tommosen salanimen tai tämmösen taakse, niin sitten se jäi pois. Plus eihän se nyt tietenkään ollut ihan kaikille asiakkaille ok, että heille on töissä tämmönen hahmo nimeltä huumetukka, niin sitten oli kyllä ammattimaisessa mielessä ihan kiva siirtyä myös pois. Mut kyllä se on tärkeämpi se, että miksi pitäisi piiloutua minkään taakse. Vähän sama kuin jotkut perustaa studioita tai yhden miehen firmaa ja sitten siihen pitää keksiä joku hauska vetävä nimi, että ollaan nyt vittu fotonikkarit tai mikä ollaankaan. Ihan hyvin sä voit mennä omalla nimelläsi ja omalla naamallasi. Sama se mullakin oli mulla se läksi siitä, että mä ajattelin just, että kuka haluaa nyt, mulla on, mies on makaronilaatikko sohvalti, että se joku wife-beateri päällä, mulla on Facebookissa profiilikuva näin, lähti kuvaukset, että se ei se oikein niin kuin mulle, niin mulla se läksi taas siitä, että mä halusin sen logon, joka nyt on edelleenkin joka paikassa, ja mistä mä tuun se rock-mystiikka, tietysti ennen vanhaa niin. Metal Hammerista katsoa, että se on ollut tällä viikolla tällainen tukka ja sitten sit vasta puolen vuoden päästä. Että se tiedon määrä ja sitten niinku janos. Ja sellaista, mä halusin sen niinku jättää oman naaman pois, tuoda sen logon, joka sekin tulee jostain Iron Maidenin levyn kansista. Se. Kyllä. Ja no mä vein sen kyllä niin pitkälle, että sitten kysytään Googlessa, että onko se Nadi Hammooda mies vai nainen. Kyllä. Niin siinä vaiheessa pitää alkaa tietysti niinku vähän. Niin. Ja jos et se muuta, sit on omaa kaavaa, niin ethän se kasvaa sitten taas niin mihinkään. Mä ymmärrän sitten taas bisnespuolen siinäkin, ettei se nyt ihan niin homma alkaa. Vitsi on hauska tiettyyn pisteeseen kyllä asti. Ja onhan se tietysti niin kuin kaksiteräinen miekkakin, että sitten se fokus pysyy siinä, mitä sä teet. Että just sullakin, että jos se on pelkästään se nimi eikä mitään niin kuin rakennettua brändiä sen ympärille, niin sitten se fokus pysyy siinä oikeassa paikassa. Mutta kuten sanottu, niin vitsi meni vähän ehkä yli, tai sitten menikin ja ei ole mitään tarvetta. Eikä mitään brändiä tässäkään luo, vaan fokus on edelleen siinä, mitä tehdään. Niin ja se persoonahan se on se juttu. Hyvin pitkälle siis niin kun on skillsit, on se taito, on se silmä, niin kyllä se persoona on sitten, mikä sen ratkoo. Että jos se on ihan mulkku, niin ei sillä pääse sitten taas. Niin, tai no voi olla mun mielestä mulkkukin. Kyllähän täällä aika vitusti mulkkuja on tällä alalla. Mutta sanotaan näin, että jos sä oot semmonen tasapaksu ja harmaa. No joo, niin joo sit, siis joo. Sitten se on ehkä enemmän semmoinen. Kyllä. Et, ei saa jättää kylmäksi. Ei, kyllä jotain pitää niinku aiheuttaa liikutusta. No. Ehkä en lähtisi mihinkään palaveriin heti sekoilemaan, mutta, mutta kyllä niinku semmoinen hyvä muistijälki on jättänyt. Ei pidä kuitenkaan aliarvioida ihmisiä, jotka sua seuraa ja haluaa tehdä sun kanssa yhteistyötä, vaan pitää niinku asettaa rima korkealle vastaanottajallekin. Ehkä se on se, jos haluaisi niin jotenkin ylifiinisti tämän purkaa.
No puretaan niin fiinistä kuin tarvitaan. Puretaan. Mistä kaikki läks? Onko perheestä taiteilijoita, onko se oma ambitio? Miksi valokuvaus? Kysytään näin. Miksi valokuvaus? Mua kiehtoo valokuvauksessa se, että sä pystyt niin kun tiettyjä hetkiä ja fiiliksiä välittämään ihmisille, jotka ei ole siinä tilanteessa sun kanssa, vaan että sä pystyt just niin kun tekemään äärettömän kauan kestävää jostain pienestä hetkestä. Et just jos on joku tietty hetki, oli se sitten keikka tai joku potrettikuvaus tai dokumentaarinen kuvaus jossain sotatantereella, niin se on tosi kiehtovaa mun mielestä, että sä niin kun voit ottaa sen yhden pienen hetken, painaa nappia oikealla hetkellä ja sit olkoonko sit pikseleitä tuolla tai taulugalleriassa, mutta silti se kestää ikuisesti. Se yksi pieni hetki on niin kun määräämättömän pitkän ajan niin kun olemassa. Mistä tää läks? Niin kuin miten valokuvaus tuli sun elämään, kysytään näin? No siis mun äiti oli töissä mainostoimistossa, niin se pyöri tietysti läheisissä tekemisissä valokuvaajien kanssa, ja mä oon itekin ollut lapsena jossain hallarimainoksissa ja tämmöisissä kuin niillä. Lapsimalli? Niin, joo. Oi! Sun pitää jostain tonkia niitä. Voimme niitä tonkia. Me ollaan Reiman hallarimallina on muun muassa ollut, ja sitten jossain silmälasi mainoksissa ja tälleen. Et niinku, no ehkä se on jotenkin sieltä sit alitajuisesti tullut, mutta sit jossain vaiheessa mä vaan kysyin mutsilta, miten jos jostain kirpparit joku filmikamera tai joku, että ihan vaan, että vois kokeilla, että vaikuttaa hauskalta. No mut sit meni vielä pari vuotta ja sit pääsin rippikouluun ja ripille, niin sit sai rippilahjaksi ekaan semmosen ihan pokkari, jolla sitten alkoi leikkimään ja sit se veti kyllä heti mukanaan. Oliko se filmipokkari vai digipokkari? Ei, se oli digipokkari ihankaan. Ja siinä sai... niin pieni vielä. Joo. Ja siinä sai katsoa säädettyä noi sulinajat ja kaikki. Oho. Sitten sillä pystyy niinku vähän jo harjoittelemaan, millaista se voisi oikeasti olla. Muistatko merkki ja malli? Taisi olla Olympuksen joku, mutta en kyllä muista sen paremmin. Oispa jemmassa vielä, oisko? Ei, jos se meni rikki palasiksi sitten. No niin. Sitten sitä myötä. Mutta se oli hauska, kun sillä pystyi sitten kaikkiin pitkiin valotuksiin kikkailemaan, ja sitten se oli makeeta, kun autot menee ohi, ja sitten se vau, tästä jää tämmöinen punainen viiva jarruvaloista, kun on pitkää valotusta. Ja sitten alkoi niinku miettiä, että vau, tämä on aika jännää, että sä pystyt tälleen manipuloimaan aikaa. Ehkä toi on muuten se juttu. Ja se läks ihan siis sun oman kokeilun kautta? Joo. Kui siisti. Ja sitten mä sain YÖ-lahjaksi, sain sitten ekan jääkkärin. Ja sitten mä pääsin sillä enemmän kikkailemaan, ja sitten aloin halilinssejä ja kaikkea, ja sitten yhtäkkiä mä oon tässä teen tätä työkseni. Silleen se vaan tapahtuu, hei. Hyvästä harrastuksesta tuli jotain muuta. Tai sanotaan näin, että hyvä harrastus meni pilalle. Onks eli sä oot itse oppinut? Joo. Kyllä mä pari kertaa hain taikkiin, mutta sit se ei natsannut ja sitten alkoi oleekin niin paljon kaikki hommia, joista pystyi lähtemään laskun perään, niin sit mä ajattelin, että no tää nyt menee tälleenkin, että mitäpä sitä koulua ottaa tähän nyt pilaamaan hyvää duunia. Että sitten olisi tullut kuitenkin se, mitä se kestää 5 vuotta, että saa ihan oikeat paperit, niin sitten se olisi jäänyt niin kuin duunit siihen vähän pauselle. Meitä on nyt 2 itseoppinutta jätkää täällä studion uumenissa. Mitäs siellä luulet, että toi koulu olisi tehnyt sulle, jos olisit lähtenyt kouluun? Olisiko se ollut hyvä vai huono? Kyllä mä veikkaan, että se on hyvä. Mä en ole semmoinen niin kuin lammas, joka seuraa, vaan mä niin kuin on hyvä imemään vaikutteita ja sitten muovaamaan niistä omia palasia ja rakentaa niillä. Et kyllä mä veikkaan, että se on tosi hyvä. Mutta sitten siinä on myös se, että aika olisi mennyt. No ei se olisi mennyt hukkaan sitten, mutta sitten ei olisi päässyt tekemään näitä juttuja, mitä on nyt päässyt tekemään. Et en mä silleen harmittele sitä. Ja aina sitä voi mennä kouluun uudestaan. Paitsi että nyt tässä käy niin, että kaikki pyytää mua opettaa, niin onko tämä nyt sitten kiva? Et se voi enää. Mutta miten sekään paperi, sullakin on vakiintunut pohja ja asiakaskunta ja kaikki, niin mitä se paperi nyt enää siinä? No mä oon ajatellut koko ajan, että mitä se olisi ylipäätään tehnyt. Se olisi ollut lähinnä niin kuin oman mindin kannalta ihan kiva. Kyllähän se nykyään on silleen, että olisiko se 60-70% sun kontakteista, 20% sun portfoliosta, sitten loput 20%, että se epäharmaa. Vai miten se voisi mennä sen jaottelun? Mietin, mie matikasta luokalle, ei vielä muuta helvetissä.
Älä hutkyä mieleen. Minä en osaa matikkaa. No kumpi on sun mielestä tärkeämpi, portfolio vai kontaktit? No vai yhtä tärkeät? No kyllähän ne nyt sit alkaa ne näköjään ne kontaktit olla aika tärkeitä. Mm. Että tota, et ei... Kyllä sehän se on, että kenet sinä tunnet. Niin. Ja viidakkorumpu, tämä on hyvä tyyppi, että kokeile tänään ja kaikki. Mm. Et onko se, mihinkä sit kattoo, mikä on hyvä kuva, tiedätkö? Niin. Kun mie katon omaa duunia, mie nojaan valokuvauksen historiaa. Mulla on 8 vuodelta yksi ainoa ruutu, mitkä me on tyytyväinen 100%. Oho. Mikä menee sinne, miten mie näen mun suurmestareita. Niin. Ketä ikinä. Kyllä. Niin se on yksi ainoa ruutu, mihinkä minä olen 100% tyytyväinen, että se koskettaa meikäläistä. Mm. Niin, miten se nyt määrää, että mikä on niinku hyvä ruutu ja mikä, niin kuka, koska kaikenlaisia fiiliksiä ja nykyään tällaista flässiä ja hipsteripornokuvaa, tiedätkö just mitä meinaa, sellaista flässiä ja saa olla raffi ja saa olla räiskis ja epätarkkaa. Niin, kun siinä tulee sitten vähän sellainen, että missä niitä rajoja vedetään, että mikä on hyvä ruutu ja kuka on hyvä tekijä. Ja esimerkiksi tämä, kuka se saksalainen on? Telleri? Jyrkäni. Onko se Telleri? Ei, kun se on joku muu. Onko se? Ei, mä seuraan niin huomioon. Helvetti sentä. Niin sekin on niinku niin raju flässi suora, niinku senhän ottaa kännykälläkin jo, kuka vaan mitä. Niin, sit vähän polttaa puhki. Niin, et missä se, mulle sellan, kun mulla se menee sinne klassiseen, tietseen puoleen ja kaikki se, niin kyllähän se nyt, en mä tiedä, tällä pähkäilyllä, niin kyllähän ne kontaktit, niillähän nyt on. Niin. Totta kai, kun se, mä koitan vähän rikkoa sitä rajapintaa silleen, että mun mielestä saa olla raffi ja ei ole välttämättä pakko olla niin tarkka, mutta kyllä se niin kuin pitää olla silti taitava kuva, että fiilis välittyy ja tälleen. Että mä en ole niin silleen tekniikkaperfektionisti, mitä ehkä sä oot, koska sullahan kaikki kuvat aina silleen vimpan päälle. No kyllä se oothan se nyt tekni, älä höpötä. Siellähän on paljon sellaista kikkailua ja kaikkia. Mä en ole niin kuin viilaaja, perfektionisti. Ei me ole viilaaja. Me on aina fiili. Me ymmärrän kyllä ummet ja lammet tekniikasta, sen takia me saan tehdä vähän tuhmuuksia joskus. Siitä tullaankin siihen, tuossa noin tein tota kotiläksyni, yes, ja pläräsin sun Insta ja nettiin. Niin tota, ajatus siitä, että mulla heräsi sellainen ajatus, että se on tarkkailija enemmän kuin että se olisi niinku läsnä. Jotenkin se on vähän aina, vaikka se olisi potrettikuva, se on aina vähän jotenkin etäällä siitä kohteesta. Mm. Ja varsinkin, jos se on joku maisema. Mutta siinä on joku semmoinen ihmeellinen. Ja mitä me tässä ollaan tavattu ja katsoo silmiä ihmistä, niin se niinku, mie ymmärrän, se heti yhdistyy, koska mie näen kuvaajan kuvista, minkälainen tyyppi se on. Ja yleensä 90% me on oikeassa. Vai 95, ehkä enemmän. Ehkä vähän enemmän. Niin. Me yritän olla suomalaisista. Niin. Mutta oikein, siinä on joku semmoinen, sä katot koko ajan vähän, sä oot irti ja etäältä. Ja sit kun sinut on tavannut, jutskanut sun kanssa, niin tota, sä niinku käy yksin. Tunnistat sä itsessäsi tällaisen tarkkailijan. Joo. Siis kyllähän mä oon aina mä oon ollut semmoinen tarkkailija koulussakin ja tälleen. Totta kai sitten ne omat läheiset kaveriporukat ja tälleen, jossa saattaa vähän niinku heittäytyä. Hmm. Mutta kyllä mä niinku pääosin oon semmoinen, että mä tarkkailen tosi paljon. Sitten ehkä sen takia mä huomaankin kauheasti kaikki asiat, jotka saattaa sitten sopia kuvia ja tälleen. Mut en mä koe, että se on mitenkään haitannut. Ei tietenkään. Ei, sehän on oma, sun oma. Ja se, että mun mielestä kaikista tärkein juttu valokuvassa, tai kaikista, yksi tärkein asia on se, että se kuvaaja näkyy siinä kuvassa. Mm. Vaikka siinä on kontakti ja toinen ihminen tai kohde, ketä siellä kuvaat ja kaikki, mutta mun mielestä yksi on, että hyvässä kuvassa näkyy myös kuvaaja itse. Mm. Mä tiedän, että mulla on äärimmäisen tunteikkaita ne. Niin jo, mehän on aivan tiedätkö, niin kun me on aina sanottu, että minus on enemmän M kuin diakonissa laitoksessa. Tiedäks,
Mulla on aivan kalamummut itse semmonen. Kyllä. Ja se herkkyys ja kaikki on sit siinä näkyy. Sulla on semmonen, ja minun kävi, mulla on pakko kerran siitä antaa palautta. Mistä se, jostain, se oli joku keikkakuva tai joku, mikä se oli? Joku Cheekin keikkakuva ja kaikki. Se on niin, ei niin, se oli sieltä. Se on, mulla on pakko niinku. Mut kyllä siinä on, siis siihen liittyen, siihen keikkakuvaamiseen ja kaikki, niin se, me on sopivasti, terveellisesti kateellinen, niin kuin Samuli Karalan kanssa keskusteltiin tuossa taannoin, niin aiheesta. Terveellisesti kateellinen. Mulla on heti pakko antaa se palaute, tietysti. Kyllä. Siellä on makea tatsi. Mikäs tilanne nyt on niin kuin elämän ja kuvaamisen kannalta? Onko sun niin kuin hyvä fiilis? Onko sun kaikki niin kuin, onko asiat niin kuin niiden pitäisi olla? Joo, kyllä mä voisin näin sanoa. Ja mä oon itselleni tehnyt jo monta vuotta sitten lupauksen, että siinä vaiheessa, kun mun alkaa vituttaa kuvaus, niin sitten mä lopetan se. Tai sitten lopetan sen niin kuin työn tekemisenä ja teen jotain muuta. Mä oon aina halunnut olla lasten toi kouluopettaja. Sitten mä menen siihen kouluun. Se on sitten tosi mukava opettaja. No eikö? No. Olisin maailman reilu. Ei, kyllä minä näkisin sen. Niin. Joo, joo. Mutta siis just tälleen, että et mikä se pointti on tehdä sitä, jos sua ei enää itse nappaa se yhtään. Just näin. Täällä on kuitenkin muita tekijöitä, joilla on paljon suurempi nälkä siinä vaiheessa, niin hei, tehkää te. Mä voin tehdä jotain muuta. Mutta ei ole kyllä alkanut vituttaa vielä missään vaiheessa. Et siinä mielessä aika hyvä. Et ehkä tässä nyt sitten on kaikki kivasti. Hyvä! Varsinkin kun asiakaspohja laajenee koko ajan ja sit saa paljon jännittävämpiä projekteja ja tälleen. Et niinku, ei se, aina pitää olla semmoinen niinku into, tiedätkö? Semmoinen poikamainen, että jes, nyt pääsee huomenna tekemään tätä ja tätä. Sehän siinä onkin kun vaarallista, kun aloitat, oot innoissas, alat oppii, tekniikat, kaikki. Se into katoo välillä. Se tulee, no onko sulla sellaista? On. Ylös alas tietysti. Niinku, jos ei olisi. Joo. Mut aika vähän. Kyllä mä tykkään, että jos mä menen kuvaan jotain supertylsää seminaaria niin kuin silleen aihepohjaltaan, että puhutaan niin kuin taloudesta tai jostain muusta, niin kyllä mä saan siitä irti silleen, että okei, tämä Finlandia-talon sali on aika hieno, että miten täältä saisi vielä vähän hienommat kuvat, mitä noin muut ottaa. Jos on pakko kääntää silleen, totta kai, että inspiroidut, eihän silloinhan ei ole tylsää keikkaa. Silloinhan se kuvat, mutta se kun löydät sen oman koukun siihen. Kyllä. Ei mitään hätää, ihan sama mikä aihe se on. Koska miksi? Me ollaan valokuvaaja. Me nautitaan siitä, mitä me tehdään. Kyllä. Oli se aihepiiri, mikä se ikinä, eikö niin? Oh. Sitten mulla on yksi hauska niksi siihen, että sit jos on niinku supertylsä, että sä et tiedä mitään kuvakulmia kaettiin tai mitään, niin sit sä meet vaan sen puhujan viereen ja alat kikkailemaan tuplavalotuksilla. Siinä menee helposti vartti ja haet kahvia lisää. Niin tuli mieleen tosta, kun puhuit siitä terveellisestä kateudesta. Sehän on aika hyvä, tai siis yleinen asia tällä alalla. Kyllä mäkin muistan silloin, kun sulla oli niitä sun lehtiotsikoita, Nänni Kuiskaa ja Haippi oli alussa vasta, niin kyllä mä silloin katsoin jo, että niinku vitsi, että onpa kyllä hienoa ja hienoja tilaisuuksia, mitä pääsee kuvaan ja tälleen. Mutta en mä niinku mitenkään sitä niinku pahan suopelisesti ikinä kattonut. Vaan just silleen, että ehkä joskus sitten pääsee tolleen niinku samalla tavalla tekemään. Et mä veikkaan, että se on aika yleistä, vaikka sitä kaikki ei suostu myöntääkään. Niin se varmaan on. Ja mikä helvetti siinä sitten, kun jos mie näen jotain, joku tekee jotain, mie inspiroidun siihen. Niin. Se laittaa meikäläistä niin kun pyrkii parempaan. Työntää eteenpäin. On se tekninen juttu, on se joku kuvakulma, on se valotus, mikä ikinä. Mutta mie en ymmärrä sitten, että minkä takia niin kun pitää kyräillä sitten tuolla jossain foorumin perukolla tai kommenttikentissä. Ja niin se on se toinen vaihtoehto. Kai se vähän niin kuin kaikki muutkin tommoset kateushommat ja tälleen, niin siinä vaan peilaa itseensä ja omaa niin kuin kyvyttömyyttään joko tarttua hetkeen tai jotenkin hyödyntää sitä omaa energiaansa. Et jotain semmoista siinä on. Koska kyllä se fakta on se, että jokainen meistä
on uhrannut ihan helvetisti, et saa tehdä mitä haluaa. Kaikella on hintansa. Ja toisella se on kovempi kuin toisella. Ja et kun ei tässä niinku hommassa niinku mikään tule ilmaiseksi. Ei. Se pitäisi perspektiiviä, että et mikä just on jossain internetissä tai lehdessä tai jossain, niin se paljon siihen on tehty töitä. Ja miten se joku kuva on luotu. Ja ei se niinku ole ruusultanssimista tämä homma niinku millään muotoa. Freelancer-kuvaaja homma. Ja sitten vaikka ajattelisikin jollekin, että miten toikin nyt päässyt yhtäkkiä tuohon asemaan ja tälleen, niin ei se kuitenkaan ole silleen, vaikka se niinku omassa pienessä päässäsi niin ajatteletkin, että kyllä siinä on aina on jotain siellä taustalla, mitä sä et tiedä. On, aina. Oma tietämättömyys on kyllä aina hyvä myöntää. Joo. Ja aika useinkin itse asiassa. Kyllä. Joo, siis eihän tässä niin kuin, minä kävin Berliinissä katsomassa Irving Pennin näyttelynä. Ja äijä on ollut 70 vuotta kestänyt ura. Mitä? Kauan sinä olet kuvannut? Mistä sinä ikinä lasket sen? Kauan sinulla on niinku... Mistäköhän mä laskisin? Kyllä mä... No mun toiminimi täyttää 10 vuotta ensi vuonna. Noin. No olisiko sitten joku 12-13 vuotta? Mulla on 8. Miten... 70 vuotta. Niin. Mulla on ihan kakaroja. Niin. Koska mullakin se, että me aloitin 33-vuotiaana. No jumalauta, mullahan on siinä jo pätkää eletty elämää pohjaksi. Kyllä. Ja sit kun me nollasta lähden 33-vuotiaana, niin joutuhan se nyt jumala. En me tunne kontakteista, kun puhuttiin. Niin. Kyllä. Mä asun Porvoos, en tunne ketään. Mä vaan lähden jostain toi mikäs kokeilla ja epäonnistumisia matkan varrella niin paljon, että itkettää. Mut se on just se hyvä. Me ollaan opittu niin kuin itse, että ei ole käyty koulua, vaan enemmän silloin opit, kun sä itse munaat. Ja se, että no vittu, en varmaan tee tolleen enää. Joo. Ja se on tosi tärkeää. Sitä mä yritän kaikille aina sanoa, että mokailkaa ihan niin paljon kuin vaan pystytte, että koska ne opettaa paremmin kuin ne 100 onnistumista. Eikä sit saa pelkää sit epäonnistumista. Ja me uskon, että jos haaveista puhutaan ja niihin tarttumisesta, niin ihmiset pelkää. Et kyllähän, siis jos ajatellaan tällaisia jos sä ajattelet julkisuuden henkilöä, jos tullaan vaikka joku kateuta ja mietit, miten toikin nyt ja kaikki. Me ollaan kaikki joutaa käydä paskaa. Jokaisen nenä vuotaa verta. Kyllä. Mut sit on ne tietyt ihmiset, jotka on tehnyt helvetilliset uhraukset ja painanut duunia. Niin. Et ne pääsee sinne mihinkä ne haluu. Et ei niinku tää... Kun ennen vanhaa ysäri. Ennen vanhaa, kun oli niinku supertähti ja ne, kun ei ollut tietoa. Niin. Nythän meillä on tietoa. Kaikilla on Twitterit, Instagramit, kaikki. Nämä on niinku niin läsnä ne ihmiset. Kyllä. Niistä aletaan samaistua vielä enemmän. Kyllä. Et ollaan niinku, se on hyvä asia, että ollaan samalla viivalla, näytetään, että ollaan niinku... Mutta sitten aletaan miettiä, että miten toikin nyt on. No vittu, paina duunia. Se rohkeus lähtee ja heittäytyy. Se ei kato ikää. Ei. Se ei kato niinku, että missä sä oot tänään duunissa. Kun se voi jokainen, ja Suomi, oi Herra Jumala, täällä on mahdollisuus tehdä mitä sä ikinä haluat koska niin, vaan. Nimenomaan. Kouluttautuu, kyllä. Sä saat sinua tuetaan, kaikki mitä. Sä voit alkaa koska vaan tekemään ihan mitä vaan. Että ei se ole kuin omasta itsestä kiinni ja omasta rohkeudesta, että sä heittäydyt, alat tekemään. Kyllä. Me on tehnyt timpurihommia, teatterihommia, kivitöitä, kaikki piakivihommia, mitä on ollut Lapion varressa. Niin, kyllä. Viimeiset 2 vuotta, ennen kuin me sitten vaan heittäydyin. Mutta ei pidä sekoittaa sitä siihen, että vaikka uskot itseäsi, voit olla ihan paska. No se on kyllä totta. Eikö voi? Mut me on. Mitä?
Mut siis niinku pitää, ei pidä niinku päätään hakata seinää. Et jos ei se vaan lähe, niin ei se ole aina siitä kiinni, että nyt on ollut huono tuuri. Kyllähän on siis paskojakin. Joo, nyt me tiedän mitä se, niin ettei se kaikille on nyt niin, kyllähän sun silmää pitää olla. Niin. Puhut nyt valokuvauksesta, ettei kaikille nyt ihan, siis totta kai pitää siinä nyt joku tolkku olla siinä hommassa. Niin. No mut siinähän se koska sitten. Koska muuten kaikki kuuntelee tähän kohta, meillä on 1000 uutta kilpailijaa tuolla, jotka polkee meidän hintaa. Olkoon, ihan sama. Kivaahan se vaan on. Niin. Että on ihmisillä tekemistä. Ja hyvät tyypithän erottuu aina erokseen, että ei meillä mitään hätää. Ei, ja tällaisiakin niin kuin kilpailuasioita ja kaikki, niin jos joku haluaa meikäläisen, niin kyllä se soittaa meikäläisen. Jos ne haluaa sinut, niin soittaa sun. Kyllä. Niinhän se menee, että en miekään niin kuin, tässä näin niin kuin, ja sekin mun ajatus just, että ennen vanhaa, kun musaa teki ja bändeissä soitti, katsoin, että kaikki on vihollisia, tiedätkö, mun niin, pitää olla joo. Numero ykkönen. Mun asenne on ollut ihan päin helvettiä. Joo, mä tunnistan ton saman. Ilman kun mä en oo mihinkään niinku päässyt ja mennyt, tiedätkö, hakannut vaan päätä jossain reeniksellä Kouvolassa, tiedätkö. Kyllä. Nyt mä ymmärrän sen, että et sun pitää tietää sun kenttää ja kaikki. Mulle on helvetin tärkeä se, että mä tiedän. Mä seuraan paljon siis niinku Insta ja mä tiedän kuka on kuka. Mm. Siis silleen. Joo. Ihmisiä. Ja sit mä katon niitä juttuja kaikkia, kuka te. Koska jos mä tapaan jonkun joskus. Mm. Ja mä dikkaan jostain, mä voin sanoa sille, tietysti, että niin. Ja se yllättää ihmiset monta kertaa. Niinpä. Hei, sulla on se makea sen vene kallellaan näin, tietysti. Oi vittu, tsekkaileks tuo mun juttu. Niin. Se on vaan sellaista ihan mun mielestä perus. Niin kuin hyvät käytöstavat ja kaikki on niin. Kiinnostunut siitä sun niin kuin omasta kentästä, missä se pyörit. Eikä vaan niin kuin. Joo, mäkin olen vasta tässä niin kuin, mitäköhän, viimeisen 5 vuoden aikana oppinut sen, että ei kyllä tarvi olla kusipää. Ei se hyödytä mitään. Ei. Että sä kyräilet tuo jossain omassa nurkassasi, niin eihän se hyödytä mitään. Ei. Ja sen takia se on ehkä avannutkin mulle näin paljon tätä kenttää. Että et niin kuin enemmän siitä saa, mitä enemmän sä laitat sinne sisään. Jos sä taas vedät kaiken ja omit sen, niin vittu, aika yksin saa jäädä. Ja niinhän meikäläiselle kävikin sitten. Me on perunut monta keikkaa sillä, että me on sanonut ihan suoraan, että mun pää ei kunnossa. Hmm. Mut sit taas me tiedän sen, että se on ollut parempi niin, että me lähde kiukuttelemaan johkut. Niin, siinä vaiheessa, kun olin happamassa kunnossa, niin me sanon suoraan, että me pystyt. Mulla ei ole pääkunnossa. Eikä se ollut mikään sellainen, että vitun avuhuuto ja kattokaa minua, vaan se on fakta. Niin, mie niin kuin sen verran kuitenkin ymmärsin, tietysti, että ei pysty, ei lähe. Ja sitten, nyt kun on saanut elämästä kiinni, niin ja antaa itsestään, niin kuin, eikä vaan ota. Mm. Jumalauta. Niin kuin se sanoi. Niin. Yhtäkkiä hommat lähtee lentoon. Kyllä. Ja sä jaat sellaista niin kuin hyvää fiilistä. Niinku ympärille se, eikä se tarkoita mitään, että Jeesus tulee. Se on aika pienestä kiinni, niin että se switch, että se käännät se. Eikä tarvitse mitään feikata. Ei. Et varmasti tulee niitä paskojakin kohtaamisia tälleen, mutta sitten se on vaan silleen toiset korvat sisään, toisesta ulos ja sitten keskittyy niihin, että no, ton kanssa oli tosi kiva, mä teen sen kanssa podcastin. Niin. Eikö tää ole vähän sulle tämmönen terapeuttinen homma, että mitä sä teet vai miksi sä teet? Miksi mietin tätä? Oi, niin. Nyt siellä laitan, you put me on the spot. Tässä kato, käännöinen asetelma. Mulla on monta aikaa ollut mielessä tehdä tällainen juttu. Mutta mä en ollut valmis siihen pään takia. Niin, niin. Ja mä voi kuvitella, että mä istuisin ja olisi just se, koska rockmystiikka, aika mun omat niinku paskapuhet. Tiedätkö, että naama olisi näin ääni. Niin me on tässä vaiheessa itse, me sano kyllästynyt, vaan että kun me on kuvannut niin paljon, niin se on se, ja me osaan sen homman, niin siinä ei ole itsessänsä siinä tekemisessä sellaista niinku juttua. Niin. Niin me haluan jotain muuta sisältöä mun omaa tekemiseen. Niin, kyllä. Ja me pystyn tekemään tätä ja tätä.
Ja sitten ottaa sen persoonan. Tällainen se persoona tulee, tällainen se ihminen tulee esiin. Niinpä. Ehkä just se, mikä mun paketista on vielä puuttunut. Niin. Se ihminen ja se persoona itse. Mun lähipiiri ja ihmiset, ketkä tuntee, niin sehän se juttu, minkä takia kyllä ihmiset välittää, on se, minkä takia sellainen kuin me on. Mm. Mm. Niin tuoda se niinku ulos ja jakaa sitten, minkälainen niinku on. Ja tietysti se, että me nostan Julius Konttisen jalustalle, niin kuka sitten jalustaa pitelee? Meikä. Ei. Koska sattumoisin tämän nimi on Nadi Hammouda Podcast. Kyllä. Sekin vielä sitten taas siihen. Niin, niin onhan tässä vähän omaa lehmääkin ojassa. Totta helvetissä. Mutta se, ja me rakastan tarinoita. Mm. Niin pitäisikö meidän tarinoida jotain jännittäviä? No, mitäs meidän pitäisi tarinoida? Meidän kuulijat kyllä kyllästyy, jos me aletaan liikaa tarinoimaan. Emme usko. Mikä on sun? Mä heitin, että mulla on 8 vuoteen yksi ruutu, mistä me on 100% tyytyväinen. Mikä on semmoinen kuvaus, joku keikka tai kuva tai joku kohtaaminen, mikä ikinä, joka on sulle jäänyt tässä näin 10-12 vuoteen niin kuin mieleen? Oi hitto, nyt mä kaivoin itselleni kuopaa. No mitä sä alat mun kanssa? Älä mun kanssa ala, Konttinen. Hei, se. Ne on Kouvolasta. Me osaan nää temput. Vitsi, kun kauhean kliseistä sanoit, että niitä on niin paljon. No onhan niitä paljon, tietenkin. Niin, sitten ne jotenkin sekoittuu semmoiseksi niinku mössöksi, että sä niinku tiedostat ne ja ne on siellä. Sitten välillä silleen, ai niin, sekin ja sekin, mutta itse kun sitten pitää alkaa kaivelemaan tälleen tietoisesti. Mikä on semmoinen, aloitetaan genrestä. Joo. Ihmiset, eventit, mitä ikinä siellä onkaan, kaikki mitä sä oot kuvannut. Musa. Mikä on sulle semmoinen mieluisin, tällä hetkellä, mieluisin genre? Mieluisin? Kuvat. No kun niissäkin on kaikissa ne omat puoleensa. Mä oon vähän tämmönen. Kaikki käy! Ei, en mä luontokuvaukseen lähde. Mulle ei riitä pinna kytistää siellä. Vaikka mä tykkään tarkkailla, mutta en mä jaksa niin kytistää. No nyt mä oon kyllä... No nyt on festarikesä päällä. Mm. Se on tosi kiva. Mä tykkään siitä. Eikä pelkästään sen takia, että siellä voi kuvata ja etsiä uusia kuvakulmia ja saada aha-elämyksiä ja kuvata superstaroja, vaan että siellä on tutustunut siihen porukkaan kaikkeen. Mm. Et tosi monet suomi-artistit on mun kavereita, niille voi mennä heittää yläfemmaa tai pummi kaljaa väkkäriltä, ja ne heittää sen vielä. Kyllä. Kiitos kaikille. Niin siitä on tullut semmoista niinku yhteisöllistä toimintaa. Huomaa, miten se festarikentti toimii. Että se ei olekaan semmoinen pirstaloitunut, että tuolla on festarit ja tuolla on festarit. Vaan ne on kaikki kuitenkin samaa, koska ne samat tyypit kiertää siellä. Et se on semmoinen vähän niinku iso perhe. Sulla on, katsoo sun ruutuja Instagramissa, siellä on paljon taiteellisia juttuja, viivoja, linjoja ja seiniä, sellaista niinku tekstuuria. Mä tykkään graafisuudesta tosi paljon. Ja sit se, mut mitäs tällaiset jos mikä mulle lähde niinku potretti, niin miten se dynamiikka siinä, niin kuin, monet kysyy mallin ohjauksesta, varmaan sultakin ja kaikki. Mm. Mitkä se on sun vinkit? No, kun mä en oikein ohjaa. Siinä on se, kato, kun mä oon just se tarkkailija. Niin, se on se tarkkailija. Sen takia... Me vaan mietin, että tuleeko siinä kuitenkin joku semmonen, vai nappaat siihen sen niin kuin aina vähän salaa tavallaan? Ehkä tavallaan en salaa, mutta silleen, että se... Kuvattava ei välttämättä hiffaa, että nyt se otettiin se nappiruutu. Joo. Siinä voi ottaa vaikka 100 tai 500 ruutua ennen sitä. Joo. Lämmitellään, huijataan, kato. Vähän niin kuin kalastaisi. Sitten kun se vahingossa se suoja laskee, niin se tarkkailija on täällä ja nappaa sen yhden hyvän ruudun. Ja sehän riittää. Eikö yksi yleensä riitä? Yksi riittää. Kuvaustyyleistä, se sanot 500. Ja me kuulin, miten sun kamera kävi tuolla rockfesteillä, törmättiin ja kuvattiin siellä ne pari päivää. Mun tyyli, me otan
potretti, niin 10-15 ruutua ja sit se on siinä. Niin me en ole ikinä keltään kysynyt kuvaajalta, että mikä tuleeko se niinku luonnostaan sulle, että se niinku laitat sen sarjan ja niinku nehän sanoo spray and pray. Eikö mitä helvettiä? Mutta otat siihen sen niin, miksi he kuvat niin? No en mä nyt ehkä niin paljon niitä ota, mitä mä tässä nyt sanon, ja en mä tiedä voiko mä nyt keikkakuvauksia tälleen, koska varsinkin noissa isoissa ulkkareissa, mitä me oltiin yhdessä kuvaamassa, niin siinä on vaan se 3-5. Niin, siinä pitää ampua menee. Mut mites tuolla on potrettitilanne, kuvaat siis siinäkin niinku paljon? Se riippuu vähän tilanteesta, mutta kyllä mä enemmän kuin sä, ehdottomasti. Mistä se, otat sen niinku varmistukseksi vai että jos sä näet jonkun ruudulla, että kameran perseessä, että se on tässä, mut tuleeko sulla koneella, voiko tulla sellainen tilanne, että tämä on parempi? Vai siis tiedät siinä? Tiedän jo ennen kuin mä katon sen kuvan. Niin joo, se tiedän. Niin senhän näkee. Niin. Sä näet sen heti ja sitten se, koska se taikahan siinä just onkin. Mm. Sä valitset sen hetken itse. Kyllä se monta kertaa näkee. Kyllä. Ja mikä siinä on helvetin siisti on se, kun se tuntuu joskus jopa mahan pohjassa. Siis joo. Se jännitys, että saanko mie sen. Ja sit kun sä saat sen, sä katot, vittu mun menee kylmät väreet. Kyllä. Oikeesti, tämän takia me tehdään tätä. Kyllä. Me saan itselleni kylmät kuin siisti. Mut joo, siis se on jännä, se on semmonen psykofyysinen sen tilanne. Se on vähän samaan aikaan, kun se napsahtaa se suljin, niin sisälläkin menee. Nyt. Joo. Ollaankohan me jotenkin addikteja tähän? Koska on se aika siisti rushi, mikä sitten tulee. Valokuvaaja Julius Konttinen. Onko sulla minkälaista, sä oot noin Renno Remsee kaveri, niin minkälaista filosofiaa niin siihen itteensä valokuvaukseen? Ja sitten sen kautta, että mikä on sun okei. Siinä se kysymys on. Mikä on sun... Ai niin kuin siihen tekemiseen siihen vai tekemiseen vai koko valokuvan itteensä, se tekemiseen, koko se, miten sinä niin kuin näet itses valokuvaajana. Oletko sinä enemmän niin kuin tekijä vai sitten semmoinen niin kuin haaveilija? Vähän semmoinen, että se runo... Me on nimittäin sellainen runotyttö. Mm. Aivan täysin. Mutta minä itse näen, että sinä olet sellainen niin kuin, tekijä, että et sinä niin kuin lähde liikaa sellaista satana liirunlaaru. Niin kyllä mä oon enemmän selkeästi semmoinen tekijä, että mä oon aika semmoinen niin kuin tykkään logiikasta ja kiva, että asiat menee järkevästi ja ei rönsyilee tälle, vaikka siis totta kai mutta aina sitten rönsyilee, vaikka itse ei niin haluiskaan. Mut kyllä mä niin kuin, jos miettii niin kuin ihan filosofisella tasolla, niin kyllä mä lähden aina tunne edellä kuviin. Se on mun mielestä tärkeintä, että tunne välittyy. Ihan ehdottomasti. Kyllä. Vaikka se on vähän semmoinen. Et ehkä se onkin ollut mulla silleen niin kuin haastavaa, jos miettii noita kaikkia koulujuttuja ja tämmösiä. Niin mä oon liian semmoinen looginen taidekouluun, mutta sitten taas liian taiteellinen journalistikouluun. Niin sitten mä oon tehnyt tämmöisen oman fuusion. Koitan tehdä niin kuin dokumentaarisesta kuvausta taiteellista. Olisiko siinä jotain järkeä? Oo, kuulostaapa hienolta. No niin, ja niinhän sä oot tehnyt. Nimittäin sattumoisin sulla on tossa noin nippukirjoja. Ei se ihan sattuma ollut, kyllä ne on ihan omaa haippia. Älä viitti nyt, kun oltais menty hienosti huijattu katsoja ja kuuntelijoita. Ei me huijata. Eikö me huijata? Ei. Otetaan se nippu sieltä, katsotaas vähän, että mitä siellä sit meille toitkaa näytillä. Mä toin tämän, mistä tämä alkoi, tämä tämmönen niinku suurempi haippi keikkakuvaukseen. Eli Petri Nygårdin kanssa, kun kiersin tuossa muutaman vuoden, niin tuommoinen kirja tuli tehtyä sitten siinä, itse taitettu ja kaikkea, ja siihen on tiivistetty aika monta keikkareissua. Ja sä sanoit, että 6 vuotta se olit niinku Petrin kanssa. Niin kauan. Se on aika pitkä pätkä. Ei sulla ollut satana munakarvoakaan, kohta kun me lasken nyt 6. Ei se ehkä 6 vuotta ollut. Ehkä me kuitenkin kusetettiin. Onks täällä vuosluvut nyt sitten jossain edessä? 2010-2012. No 2 vuotta. Nyt kyllä jätkä puhuu paskaa mulle.
Mut siis toi kirja on tehty niistä kuvista. Kyllä mä sitä kauemmin kuvasin. Joo. Miten tällainen, nyt esimerkiksi, miten pääsee Petri Nygårdin keikkabussiin nuori Julius Konttinen? Ne kysy. Niin. Kun tuli Petri Nygårdin uusi comeback, niin sit niillä oli tarve valokuvaajalle. Aluksi mä otin vaan promokuvat, mutta sitten mä kävin kuvaamassa pari keikkaa. Ja sitten me oltiin itse asiassa ensimmäisiä joukossa Suomessa, ellei jopa ensimmäisiä, jotka otti tavaksi sen, että jokainen keikka kuvataan ja keikan jälkeen laitetaan kuvat Facebookiin. Okei. Sen jälkeen tuli JVG ja nykyään sitä tekee kaikki. Joo. Mun mielestä me oltiin ekoja. Koska silloin just toi 2010 oli sitä Facebookin nousuaikaa. 2000, se oli meikäläisen niinku eka vuosi. Me oli ihan niin vihreä kuin voi niin kaveri olla. Voi hittolainen. Joo, en mäkäs silloin kyllä mitenkään kehissä ollut. Mutta. Joo, mutta siinä on taas sitten yksi ihminen, palataan näihin kontaktit. Taas on kontti, että se tutustuu. Näinhän se menee. Kyllä, ja tota kautta tuli just kaikki levyyhtiöt, muut artistit, niin, festivaalijärjestäjät ja näin päin pois. Asia johtaa toiseen. Kyllä. Mitäs siellä on sitten lisempää? Sitten seuraavana. Mennäänkö me jotenkin kronologisesti? Mennään vaikka kronologisesti. Sittenhän mä oon käynyt Afrikassa kolme kertaa nyt semmosia parin kuukauden reissuja. Niin tossa on niistä kuvista tehty tommonen omakustanne. Että mä oon käynyt Malavissa ja Keniassa. Mutta pääosin Keniassa on tullut kuvailtua, koska mulla oli siellä semmonen hyväntekeväisyysjärjestökontakti, joka mahdollisti mulle, että päästiin just sinne niin kuin oikeiden perheiden luo Kenian maaseudulle. Sitten tehtiin toi kirja yhteistyössä heidän kanssaan. Mikä se sulle itsellesi henkilökohtaisesti agenda on tässä näin tässä kirjassa ja Afrikan? Mä halusin näyttää eurooppalaisille ja erityisesti suomalaisille, että se ei ole pelkkää semmoista, mitä uutiskuvat on yleensä sieltä ollut. Just se kaikki, että korppikotka on kyttäämässä sitä kuolevaa lasta ja tämmöistä, mitä se kuvasto on ollut tosi kauan, mikä on tietysti osatotuus siitä, mutta siellä on niin paljon onnellisia ihmisiä ja ne osaa nauttia niin vähästä. Meidän suomalaisten pitäisi oppia siitä niin paljon, että tuolla ei tullut yhtään semmoista kyrmynaamaa, naama norsuvitulla, voisi olla kirjaimellisesti jopa kuin Afrikassa ollaan. mutta niinku, ne on niin iloisia ja positiivisia. Että totta kai siinä on se tausta tossakin, että siellä on tosi paljon AIDS-potilaita ja todella köyhissä oloissa asuvia ihmisiä. Että totta kai siinä on se auttamiskulma myös. Mut mä halusin tuoda sen, että siellä on paljon opittavaa ja että meidän pitäisi kantaa vastuu siitä, että me ollaan raiskattu se koko manner. Sitä nyt ei tietenkään yhdellä kirjalla tai yhden ihmisen kuvilla muuteta, mutta ainakin mä voin sanoa, että mä oon jotain kyllä tehnyt. Kyllä. Ensin on Petri Nygårdin reissut ja sitten on Afrikka. Kaikkinensa nämä maailmat eroaa toisistaan kuin yö ja päivä. Mut mennään yksilötasolle. Siellä on joku Petri Nygårdin keikalla päissään ja ne paita pois ja räiskis ja kaikki on siistiä. Se on vähän eri asia kohdata ihmiin noin kuin ihmiin näin. Miten? Onko se? Eikö ihmiset kohdata aina ihmisiä? Mutta se, minä tarkoitan sitä, se maailma ja kaikki on niinku ihan eri. Mun pointti on se, että miltä se niinku, tuntuuko tämä Afrikka-keissi, niinku, onko se niinku erilainen jotenkin se? Tuo oli kyllä helvetin hyvä, miten sä sanoit, tiputit minut ihan täysin. Mun meni ihan. Mieli vaan, sä kaikesta voi löytää kaikkea siistiä. Perkele, kun me en saa nyt sitä, mitenkö me saisin tän nyt niinku. Me varmaan itse kato, me pelaan nyt itteni kautta. Mm. Koska me on niin helvetin dramaattinen. Niin. Tiedätkö? Kyllä. Me vertaan, kato. No mä oon taas siis se analyyttinen. Niin. Kato, kun me vertaan nyt pintaliito, niin, biletystä ja sit kauhean nyt pitäisi olla sellainen niin kuin, tietysti niin kuin vakava ja Afrikka ja nälänhätä. Ja you got me there. Ja justhan siellä sanoit, että ei siellä ole mitään yrmynaamoa. Eikä se. Eli miekin on mennyt ihan samaa lankaa kuin
No tavallaan, siis jokainenhan meistä on mennyt siihen, mitä niin, uutisissa... Niin, ja siis se on ihan aivopesu. Niin. Kui siis taas oppii jotain. Tuntuu oikein mahas semmonen, tietysti, että ei vittu. Eikö jokainen ihminen, miten sä sanotkaan hienosti? Eikö kaikki ihmiset kohdata samalla tavalla? Niin, siis samalla mä menen ottaa niin, siitä niin, jallunaamasta tuolla kuvan, kun jos joku lapsi hoitaa vuohia tuolla. Niin. Ihan helppo. Avoimin. Siis totta kai. Siis itse juu menee sinne avoimena ja tota... Mut en mä usko, että siinä mitään niinku dramaattista eroa tarvii tehdä. Varmaan tullaan siihen sitten, että... Vai onko toi taas sitä, että mä en ole niin proaktiivinen toimija siinä, vaan mä oon lähinnä vaan sit se seuraaja, joka menee siihen tilanteeseen mukaan? Ei tietysti, kato, mä jotenkin, ehkä joo, ja mä varmaan koen jotenkin, että mä olisin heti silleen jotenkin vähän itkemästä. Ei, mut ymmärrät, se niinku, me on niin... Mä ajattelen, kato yli. Mm. Jotenkin sille niin tunteella ja kaikki, ja mulla varmaan menisi, jos minä itse lähtisin tällaista tekemään, niin minä miettisin ihan liikaa. Niin. Ja se varmaan on mun ongelma, esimerkiksi jotain, jos minä haluaisin, minä näen jonkun asian, niin kuin striittikuva ottaisi, tai jos minä haluaisin ottaa, minä en niin kuin uskalla, minun jännittää. Se on mun yksi niin isoin, mikä mun pelko on. On niin kuin edelleenkin mennä tarpeeksi lähelle ja ottaa sellaisia, ja ylipäänsä ottaa sellaisia kuvia kuin me haluaisin. Niin. Ja minä tuon sen niin kuin jotenkin nyt peilaan, kato itteni, niin, mutta toi oli ihan helvetin hienosti sanottu. Toi löi meikäläisen kyllä ihan polvilleen. Ja se on fakta. Mutta se on myös samalla defenssi. Niin. Koska sitten mun on helppo, kun mä en yliajattele sitä, vaan menen kylmän analyytisesti siihen, niin on se sitten samalla vähän niin kuin defenssi, että ei tarvii sitten niin kuin ainakaan siinä tilanteessa niin jotenkin kelailla sitä liikaa. Ei sillä, että kun mä olisin niin kuin tuolla ollut täysin, tai siis kaikessa mitä mä teen, niin mä en olisi täysillä tunteessa mukana ja tekemässä, mutta se on vaan niin kuin se tyyli. Hei, toi laittoi meikäläisen niin kuin funtsaa niin kuin, ja mä tiedän sen, tavallaan sen tota puutteen on se pelko, mikä on edelleenkin, että minä näen jonkun, mutta minä menen. Sen takia katsoin, että minä olen miettinyt liikaa. Mm. Tuollainkin kokemus voisi olla meikäläiselle aika monen kasvattava kokemus. Tosi hienoa. Se on ihan oma juttu se sitten. Oh. Ja valo. Sitten jos puhutaan teknisesti. Joo. Siis. Jesus, oikeasti. Siis sehän niin kuin... Siis tuo päivän tasalla ei ole mitään järkeä, mitä se valo on. Eikö se kuva on, se on niin kuin heti, että me on nähnyt tämän aikaisemminkin tämän ruudun. Siis se on niin kuin semmoinen NS-valmis. Niin, siis se on niin hienoa. Okei, ainoa mikä siellä on persästä, että sitten keskipäivällä se valo tulee niin kuin oikeasti zeniitistä suoraan. Mutta sitten vaan lyöt kato siihen reflajaan mut sen läpi. Niin. Sitten tulee kiva pehmeä. Mutta hei, auringon nousut ja auringon laskut. Niin... No joo. Mulla jäi häiritsee toi, mitä me äsken mie on ihan jäänyt miettimään, että mikä se mun... Tuo oli helveti. Mie häpeissäni tähän mietiskelen, niin kerrohan siellä, kerro lisää. Mennäänkö eteenpäin? Mitäs siellä on sitten? Sitten voidaan ottaa nämä seuraavat, mitä mä oon tehty ton Teemu Pastori Potapoffin kanssa yhteisesti. Eli hän on toimittaja ja on toimittanut kaksi kirjaa, jotka mä olen valokuvannut. Ja nämä on tyyliltään aika samanlaisia, vaikka aihealueet on jälleen kerran skaalan molemmista päistä. Mm. Ensimmäisenä tehtiin Portsareista kirja, Pyhän sankarit. Eli siellä on... Onko se nyt 10 vai 12 vai mitä portsaria kertoo niin kuin elämän tarinansa, ja mä oon sitten käynyt ottamassa heistä kuvat. Toi lähti kaikki siitä, kun mä kuvasin yhteen aikaan tosi paljon yökerhoissa bilekuvia, joka oli sitten sitä oikeat pintaliitoa. Mutta toisaalta se on niin kuin ehkä eniten semmoinen perus duuni, mitä mä oon tehnyt valokuvauksen osalta. Et se tuntuu eniten duunilta, mennä joka yö sinne räpsiin niistä samoista ihmisistä kuvia, mikä oli ihan kivaa sekin oman aikansa, mutta ei enää jaksaisi. Niin silloin tuli katsottua aina, kun lähti sieltä työpäivän jälkeen baarista pois, että vittu taas noin samat jätkät tuossa vaan kattelee näitä samoja vittupäitä, jotka on kännissä. Et miten niillä kestää pinnan, miten ne itse jaksaa tähän tulla, mikä niiden tarina on. Ja sit mä satuin tutustua Pastoriin, joka on siis pitkälinjan ovimies Helsingistä, täysin legendaarinen siltä saralta, että mitä
mitäköhän ne olisi mieltä, jos mä kävisin ottaa heistä potretteja niin kuin ihan omaksi huvikseni. Mm. Sitten sanoin, että no ei ne kyllä varmaan tykkää, että ne on siinä just painanut duunia ja tälleen, että varmaan häiritsisi niitä. Mut sit menee pari päivää ja soittaa mulle perään, että hän on keksinyt tähän tyyliin, että miten me saadaan tähän toimimaan. Että hän haastattelee ja tehdään kirja. Sitten mä sanoin, että todellakin. Se meni niin äkkiä sit siitä sun ajatuksesta läksi niin kuin eteenpäin. Pari päivää. Muistaakseni se oli pari päivää. Siistiä, että tarttuu ja lähtee niin kuin rullaa se homma. Se oli tosi läheinen aihe Teemulle, niin mä veikkaan, että se itsekin halusi laittaa siihen jotain eforttia. Mä ilmeisesti jotain oikeita nappia painoin siellä, kun sit se alkoi koneesta raksuttaa ja sit se tuli niin helposti. No mut sit me tehtiin seuraava samantyyppinen, mutta tällä kertaa aiheena oli tämmöset rajut ihmiskohtalot. Kirjan nimi on Selviytyjät ja täällä on syövästä selvinnyttä ja insestin uhria ja lapsettomuutta ja vähän tätä elämän nurjaa puolta. Et samaan tyyliin heidän elämänkertotarinansa ja minun kuvittamana. Se oli aika raffia jälkikäteen, kun ajattelee. No joo. Kaikki siis esiintyy omalla naamallaan siinä ja se oli pointti. Tai yksi ei esiinny, koska se oli lakitekniset syyt tuli vastaan, mutta niin kuin, että miten sä lähdet kuvaamaan raiskauksen uhria, joka avaa omaa elämäntarinaansa ja tälleen, niin ehkä siinä oli sit enemmän siitä defenssistä hyötyä, että siirsi vaan sen sivuun ja tietää, että tässä on rohkea ihminen, joka haluaa avata tarinaansa voimaannuttavassa hengissä, että se on mulle suuri kunnia päästä kuvaamaan tätä. Että se täytyy kääntää niin kuin täysin ylösalaisen se tilanne, että tässä on nyt jotain surkeata, vaan että tässä on jotain mahtavaa ja hienoa. Ja tämä on iso kunnia päästä tekemään. Se oli todella, todella hieno projekti. Empatia, sehän se sana onkin. Ja sitä me ihan katon miettiä nyt, että ton Afrikan, mitä me äsken läksin jotenkin hakemaan sitä, ja tällaisetkin, niin siin pitää olla tietynlaista, niin kun, että sinä ulkoistat itse sinne, niin kun tiedät, tarkkailet. En tiedä, pitääkö sitä olla, mutta niin mä tuppaan tekemään. Tämä on hyvä terapiasta kysyit tuossa aikaisemmin, onko tämä mulle, niin näköjään on. Tämä on oppimista. Tämä on oppimista ja sen takia yksi miksi minä haluan tehdä tämän ja kohdata kollegoja. Mulla on, me on siinä vaiheessa uralla, että mulla on kysymyksiä itseltä paljon. Niin että mihinkä suuntaan katon, mitä ne kuuluu. Tämä on siistiä. Sitten siellä on joku vielä. Mikäs siellä on vielä? Joku. Tämä on tämmöinen vaan. Se on vaan. Elastisella ja tuommoinen hardwallikeikka, niin sitten sain lahjaksi tämmöisen niin kuin one off yksittäiskappaleen siitä keikkakuvista, niin se nyt sattui sieltä mukaan, kun sekin on kirja ja siellä on mun kuvia. Kuinka ahneesti sä oot nähnyt, siis kuinka paljon sä oot nähnyt printtinä omia töitäsi ylipäänsä? No aika vähän, kun mä oon tätä uutta sukupolvea, että silloin tuli somet ja netit ja kaikki, niin ei no, kauheasti ole. Kuule, sama vika niin. En miekään ole printannut oikein niin kuin oikeastaan mitään. Niin kysymys on, että miltä se tuntuu saada uunituore kirja käteen? Vaan se ihan mahtavaa, koska tää on kuitenkin sit niinku fyysistä ja tavallaan ikuista. Ellei sit joku polta. Ellei sitten. On se hieno. Valokuvaaja Julius Konttinen. Mikä se on seuraava projekti sitten? Kirja vai näyttely vai mitä sitten? Niin, no kirjat on ollut kyllä sinänsä aika kivoja ja antoisia projekteja, kun sinänsä se on niin iso se kokonaisuus, että sä voit niinku rauhassa pureksia sitä vuoden tai puoli vuotta tai puolitoista vuotta. Että se ei ole semmoinen niinku nopea rykäsy, mitä turha usein nämä meidän projektit tuppaa olemaan. Niin siinä mielessä noita kirjoja on kyllä kiva tehdä. Että sä pääset niinku siinä hahmottelemaan ja rakentelemaan isoa kokonaisuutta. Että semmoinen olisi kiva tehdä taas, jos joku aihe tulee. Ja niin kuin tuossa just puhuttiin, niin onhan toi printattu kuva on aivan eri. Että on se kivempi noit katsoa kuin niitä sähköisiä pikseleitä puhelimen näytöltä tai mistä vaan. Onko sulla ollut valokuvanäyttely ikinä eläessä? Tuosta Petrin kirjastahan tuli yksi näyttely. Okay. Se oli Kotkassa.
oliko se kuukauden verran siellä. Joo. Mut sen jälkeen ei oo. No olisiko se nyt aika sitten? Mistä se aiheesta, niin sehän on sitten taas toinen. Mä haluaisin näitä Afrikka-kuvia näyttää enemmän. Mut sit se on taas, saattaa olla semmonen, että se ei ole niin mediaseksikäs aihe enää. Hmm. Tai sit vois tehdä jonkun semmosen 10-vuotis ura juhlanäyttely ensi vuonna. Hei, mut sehän kuulostaa hyvältä. Mikä on varat? Messukeskus. Siis esimerkiksi. Esimerkiksi. No mites sitten, kun puhutaan printtiä, puhutaan tekniikkaa, niin eikö me olla Nikon miehiä kumpakin? Me ollaan Nikon miehiä. Ja siis samaa paskaahan ne on kaikki. Niin on. Niin oikeat kamerat on sitten erikseen. Ja niihin meillä ei ole varaa. Niihin meillä ei varaa. Nikon, mikä on sun lemppari, ihana. Julius, mikä on sun lemppari linssi? 50 millinen. Rehellin 50 millinen. Joo, joo. Miten ne on? 1.8 aukkoja, kun ne on? 1.4. 1.4, mulla on kaikki linssit, mitä mä käytän, ne on prime. Mä en tykkää zoomia käyttää. Miksi? Koska jalat toimii. Zoomaa jaloillas. Nimenomaan. Onko se ollut aina niin, kun se oot vaan sen jotenkin... Ja kyllä kun eka järkkärin sain, niin siinä oli se kitti. Joo. 2470. Joo. Mut en mä käs sille niin ikinä zoomannut. Aina mä laitoin sen siihen tiettyyn asentoon ja sit kävelin. Se opettaa nimittäin aika helvetin hyvin sitten, kun se saat ne... Ja se opettaa... Zoomittelua. Joo. Ja tilan hahmotusta, että kun se tuut johonkin tilaan, se tiet sun kamat heti tällä mieteen tän, tällä mieteen tän. Kyllä. Eiks niin? Joo. Peruskeikka, johon mä yleensä menen, niin mulla on 24, 50 ja 85 tai 135, riippuu vähän, että kuinka lähelle pitää päästä. Mie en kauheasti, ainakaan nyt tossa, katoin sun kuvia, niin siellä ei studiokuvia paljon ole. Onks mie oikeassa? Joo, se on ihan totta. Siinä on ihan niinkin simppeli selitys, että mulla ei oo studioa. Mut sit siinä on myös se, että kun on noin akuilla toimivat pro-fotot, niin periaatteessa mikä vaan voi olla sun studio. Totta kai. Ja siitähän asiakkaat tykkää. Hmm. Sulla on heti niinku... Niin. Et mä tuun sinne ja onks teillä valkoinen seinä? Oh. No niin, meillä on studio siellä. Mut totta kai sit jossain vaiheessa se tarvitaan se studio. Hmm. Niin varsinkin täällä pääkaupunkiseudulla sä saat parilla sataa koko päiväksi studio. Kyllä. Niin verrattain siihen, että tuolta vaivalla etsisi jonkun oman tilaa ja sit maksaisi sen... tonni, pari tonnia kuussa. No okei, toki se saattaisi poimia lisää duuneja, et sit kun se olisi koko ajan. Kyllä. Et ehkä se voisi olla sitten yksi steppi, että olisi semmoinen niin kuin ihan kiinto office ja studio. Mut kyllä mä tykkään hyödyntää ympäristöä tosi paljon. Vallitsevaa valoa ja hauskoja asioita. Ja just niin kuin puhuttiin noista graafisista elementeistä ja arkkitehtuurista, niin se on mun mielestä tosi kiva ympätä siihen. Plus että mä väitän, että mä en oo ehkä niinku vahvimmillani, jos pitäisi niinku luoda studiosetti tai jotain tämmöstä. Toki sen oppii, jos sitä tekis vaan, mutta... Siellä on keikkakuvia, siellä on Afrikkaa, siellä on pari kirjaa. Onko sulla mitään semmoista, mikä vaivaa, mikä on tekemättä vielä, joku aihepiiri tai joku, haluaisit kuvata jonkun henkilön tai onko sulla semmoisia pyöriksi, että käyt iltaisin maaten näin, että olisi myös kiva se ja se. Haaveiletko sinä, Julius Konttinen? No, aika vähän, mutta kyllä sitä aina välillä miettii, että olisi se hienoa, että jos joku iso megabändi pyytäisi, että tuu kiertueelle meidän kanssa. Koska sitten se olisi taas semmoinen yksi iso kokonaisuus, jonka sä pystyt rakentamaan itse, että se ei ole vaan silleen, että no me ollaan täällä festareilla käymässä, että kuvaatko 3 biisiä. Niin. Vaan sitten se on, että sit pääsis kuvaamaan sitä kiertueelämää ja pääsis lähelle. Se on siistiä. Niin, pääsis iholle niiden kanssa. I'm with the band. Kyllä. Mut sitten siinä on sekin, että sit se vaatisi aika ison commitmentin, että mitä ne kestää. Monta kuukautta, että tyttöystävä suuttuisi ja muut asiakkaat suuttuisi. Ja toisiko sitten mulle niin kuin mitään
lisäarvoa tähän mun ammatilliseen kulmaan, niin ei välttämättä. Onko sulla semmoista niin kuin, onko se noin kuin, onko valokuvaus sulle elämäntapa? Liittyykö, pyöriks kaikki sen ympäri sulle? Vai onko sulla eriytettynä, että sulla on se elämä ja sitten on niin kuin duuni? Onko se enemmän sulle niin kuin? Ei, kyllä ne kaikki on yhtä ja samaa semmoista elämän kehrää, joka on kasautunut. Joo. Eikö se ole vähän niin kuin luonnollistakin? Kyllä mä silleen, että jos mä kävelen tuon, niin kyllä mä näen niitä, että tosta saisi hienon kuva ja tosta. Totta kai. Kuva. Joo. Eikä totta sillä maha mitään, se tulee ihan automaattisesti. Niin jo, siihen kasvaa ja siihen niin kuin oppii. Se on sellaista, se on jatkuvaa niin kuin harjoittelua. Kyllä. Eikö? Joo. Ja sitten tosi niin kuin kaikki mun läheiset ihmiset, niin joko mä teen töitä niiden kanssa tällä hetkellä tai oon tutustunut niihin mun töiden kautta. Et aika vähän on semmosia niin kuin normaaleja ihmisiä tullut, tai niin kuin normaaleja reittejä tullut mitään ihmisiä. Että. Joo. Mikä on sulle niin kuin kaikista raskainta itse valokuvaajan ammatissa? Markkinointi. Se itsensä myyminen. Se on ihan paskaa. Onneksi nyt on tehnyt niin kauan ja on niin laaja se kontaktipiiri, että ne kyllä tietää mut ja ottaa yhteyttä ihan tälleen. Mut sit kun miettii, että kuinka isolle tän homma voisi viedä, jos niinku jaksaisi tuolla laittaa jokaiseen Insta-kuvaan 1 000 000 hashtagia ja ostaa maksettua mainontaa ja huorata tuolla. Mut kyllä mä tykkään, ei se on mun tyyli. Sittenhän se en olisi enää minä. Riittääks sä oot vissiin bändien kanssa ja muutenkin festareita, niin sä oot mennyt Suomen pari kertaa ylös ja alas. Onks kasvun paikkaa mitenkään ulkomaan markkinoita, kiinnostaako se, onko siinä mitään? Se olisi kyllä hienoa. Esimerkiksi just Berliiniassa säkin vaikutat, niin se on tosi mahtava paikka. Mutta sielläkin vaan aika kova sit se kilpailu. Ja sitten täytyisi niinku kontaktipohja rakentaa täysin niin nollasta taas. Että se olisi ollut pitänyt ehkä tehdä 5 vuotta sitten. Mutta niin kuin sanottiin aikaisemmin, niin ei ole mikään myöhäistä. Nimenomaan. Myöhäistä, niin kuin, että kyllähän sekin niin kuin, että jos sitten tarvii, niin kuin, mutta kun sekin, sulla on pohja. Niin sulla on, pohja täällä. Se on vaikea lähteä. Oh. Sen takia miekin menee edes takaisin. Niin. Että. Ja siis sehän, eihän se ole kaukana. Lento kestää saman verran kuin juna Tampereella. 1.5 tuntia ja niin. Mä oikein maksan sinällään sitten mitään. Mutta nämä on näitä. Ehkä mä jossain vaiheessa kyllästyn. Ja lähden vittuun tähden. Ja kun siinä pitäisi olla joku sellainen, että miksi lähtee hakemaan ulko, koska silloin se joutuu aloittaa nollasta. Se ei ole kukaan siellä se voin henkilökohtaisesti sanoa, että se on aika murskaavaa. On. Ja niin kuin sanotaan nyt virallisesti näin, niin ihmiset kysyy multa, että en me ole sinne duunin takia lähtenyt. Niin. Me olemme lähtenyt rakkauden takia. Kyllä. Ja se johti siihen, että me saa mun elämän takaisin. Se on se pointti. Sen takia me tehdään tätä. Ei muuten tehtäisi. Ei niin. Kui siistiä. Rakkaus voittaa kaiken. Aina. Valokuvaaja Julius Konttinen. Mikä on seuraava? Millaisen kuvan sinä haluaisit ottaa? Nyt jos sulla olisi kaikki vapaus ja kaikki, niin onko se bändi, onko se artisti, onko se... Piirrä mulle. Mikä olisi sellainen kuva, minkä se nyt, jos se saisi ottaa? Mikä se olisi? Mulla olisi muutamia aiheita. Mä oon aina halunnut mennä Kiinan maaseudulle. Niin kuin riisipellolle. Joo. Ja sitten vähän myös sinne länteenpäin, missä on helvetin kylmä. Se on hieno. Mä tiedän, että sä nähnyt sen projektin, missä yksi kuvaaja kuvasi niitä heimoja, jotka on häviämässä maapallon päältä. Ehkä mulla on hämärä muistikuva jostain. Joku semmoinen projekti olisi ihan sairaan makea. Miten se tarkoittaisi sulle? Onko se matkustaminen ja se kulttuurin on se kokeminen? Ja kertominen. Kerronta. Tarina. Että en mä niin egoisti ole, että mä ihan itteeni varten siellä olisin. Niin.
Mutta se olisi hieno kohdata, varsinkin kun tämä maailma pirstaloituu ja kaikki rakentaa vaan muureja, niin olisi kiva vähän ravistella. Mutta sitten toisaalta olisi kiva mennä jonnekin Burning Maniin tai sitten vaikka Burning Afrikaan. Joka ai on niitä on enemmänkin? Niitä on ympäri maailmaa. No tietysti, joo. Mutta se Afrika voisi olla ehkä siistimpi. Tosin se on Etelä-Afrikassa ja se on vähän rotusortomaa, niin ei sitten ehkä olisi kiva katsoa, kun ne rikkaat valkoiset siellä voi olla festareilla. Ehkä sitten sinne jenkkeihin kuitenkin. Niin. Koska se on aika erikoinen tapahtuma. No joo, ainakin kuvien perusteella ja kaiken. Ja sitten mä olisin täysin niin kuin valmis siihen, että se olisi ihan floppi. Ja että mulla olisi perseestä siellä. Mä olin silleen, että vittu, nää on ihan samanlaisia pintaliitejä täällä. Mut vittu, kuinka siisti olisi kuvata se. Et ei nää oikeastaan mitään hippejä täällä. Että tästä ne menee hummereilla kotiin ja lähtee bailaan losiin. Mut jotain tämmöstä. Tai sitten kuvata Suomessa, koska Suomihan on aika siisti maa myöskin. Mitä enemmän mä nyt täällä asun ja pitkitän omaa lähtöä, niin jotain nyt se 5 vuotta pitkitetty, kuviteltua lähtöä. Niin. Mä oon alkanut tykkää aika paljon Suomesta. Täällä on aika hienoja paikkoja. Oh. Et pitäis niinku enemmän matkustaa itärajalle ja kaikkiin tämmösiin. Mm. Eikä vaan aina ottaa se helppo lento Berliiniin, Barcelonaan. Ootsä käynyt Kouvolassakin? Oon mä käynyt Petrin kanssa Kouvolassa. No niin, asia selvä sitten. Mä en tiedä, oliko se mitenkään paras tour guide mulle. Mutta siis jotain tämmöstä. Ehdottomasti ei varmastikaan tulisi mitään, mitä ei olisi vielä tehty, koska kaikki haavaat tehty jo. Mutta jotain tämmöstä jännittävää. Katsotaan, mihin virta vie. Valokuvaaja Julius Konttinen, miten sinä sanoisit sellaiselle innokkaalle aloittelijalle? Niin kuin sinä varmaan olet parille jo sanonut. Niin innokkaalle aloittelijalle, että mikä se olisi yksi vinkki? Mulla on 2 vinkkiä, mä aina sanon. Olkaa hyvä. Valokuvaamaan oppii vaan valokuvaamalla. Eli vitusti vaan pitää kuvata. Koko ajan, joka puolella. Kamera mukana aina. Kuvaa kaikkea, mitä sattuu. Et kaikesta löytää aina jotain jännittävää ja oivaltamisen arvosta. Ja toinen on, että tee virheitä. Niin kuin me käytiin tässä jo läpi. Koska niistä oppii paremmin kuin just siitä 100 onnistumisesta. Valokuvaaja Julius Konttinen, kiitos. Kiitos, tämä oli mahtavaa.